Hyvää sunnuntaita. Askarilas, paskarilas taas. Siellä olisi eneluupit lataantunut. Ja tämän päivän siellä alustellaan taas kiintolevyjä. Perhana, jää puntista kiinni. Ja. Tämän päivän projekti olisi täällä kaavissa. Eli. Siellä on Teknovaren Evo. Ja sitten tuossa on tuollainen HP-kone. Minkä olen paljastanut tällaisen tulostin ja levyjako käyttöön. Mutta. Minäpäs ajan tuon koneen alas. Mennäänpäs tonne. Muistaas, oliks toi rebootti komento vai oliks toi nyt shutdown. Mutta sellaista. Palataan kohta. Noin. Kyllähän se sammu sillä komennolla. Nyt kun mä muistasin millä. Millä ilvellä tän sai sammumaan? Sammus nyt. Minä haluan, että sinä sammut. Se ei muuta, niin revitään töpseli irti seinästä. Noin. Hän sammui. Jep. Sitten minä vähän tyhjentelen tuolta kaapista tavaraa. Joo, tuolla kaapissa nää kameran kanssa hittojakaan. Mutta. Nyt sitä testi käytettiin jonkun aikaa jota upsia. Ja tossa on tuollaiset johdot, mitkä minä aikoinaan tein. Elikkä jatkojohosta rätkästy pistotulppu pois, että siinä olisi tällainen, onko tämä nyt IEC, töpseli päähän. Ja tossa on toinen tollanen samanlainen. Ja sitten toi on sarjaportin kautta hallittavissa. Muistaakseni tossa koneessa ei sarjaporttia ollut, niin joudumme sinne sellaisen sarjaportin väkästelemään. Miepäs vetelee tuota upsia vähän pihalle päin tuolta, jos saisi jotain kuvaa aikaiseksi. Sitten jos asennuksen ajaksi irrottaisi vaikka akuston, niin tää ei lähde vahingossa käyntiin. Eli tää on tällainen malli, että tuolla takana on paipasnappi. Itseasiassa odottakaas hetki. Eli täällä on tällainen kytkin, mitäs väppäämällä, niin tää ohittaa ton akuston. Ja pystytään vaihtamaan akut lennossa, eli tuolla edessä on akkukasetti. Ja sitten tuossa on sarjaportti, toi liitäntä. Ja minulla kun ei sitä sarjaporttia ole, niin isketään siihen tuollainen USB-RS-adapteri. Sitten siellä on tuuletin, sitten siellä olisi LAN-protektioni.
Sitten siinä on virran syöttö ja sitten siinä on noille lähteville laitteille. Sitten siinä olisi lisäakuston kytkentä liitiin. Eikä lämpös lätkii tonne vähän noita piuhoja kiinni ja palataan kohta astialle. Jotain ehkä saattaa kiinnostaa tää setuppi, mitä meikäläin käyttää, niin täällä on 2 kappaletta läppärin 2,5-tuumaisia levyjä. Toinen on Vester Digitalin Scorpion 250 hikane. Ja sit siinä oli muistaakseni Seagatein, oliko sekin Westerdin? Seagatein 500 gigane levy. Ja sit siellä on Teranen Vester Digitalin Red-sarjalainen. Sit siellä on AMD:n AM3-kantainen kivi ja 6 gigaa DDR3-sta. Eli periaatteessa ihan HP-pakettikone, mikä nyt sattui olemaan roskiksessaan. Sitten optista asevan ei ollut satamallisena, niin tuolla on sitten käytetty tällaista adapterisiltaa, mikä muuttaa idemallisen aseman niin satamalliseksi. Jep, nyt vielä lätkin noita johtoja kiinni. Nyt siellä on periaatteessa kaikki piuhat kiinni. Eli meikäläin laittaa koneet takaisin tulille. No niin. Nyt olisi piuhat takaisin tai kone takaisin paikoillaan. Ja sitten tykätään. No. Hankalaa yhdellä kädellä. Aparaatti niin sanotusti linjoilla. Se välkyttää lainen merkkivaloa. Ja se on vihje siitä, että meillä on napaisuus väärinpäin, eli siellä on vaihe ja nolla ristissä. Vaihdetaan pistotulppa toisinpäin. Käännetään pistotulppa toisinpäin. Ja. Noin. Hää huutelee siinä ja ja. Sitten lyödään vielä koneeseen virrat päälle. Missä? Tuolla on päävirta kytkin naksia. Sitten tuosta koneeseen virtaa ja samalla ilmestyy tonne toi kuormituksen merkkivalo. Elikkä. Mitä enemmän tossa on valoja, niin sitä enemmän toi tekotin kuormittaa itseä. Ja olikohan toi nyt... Mitähän tää nyt menikään? 10, 20, 40,
60-80, vaan se 20-40, 60-80, 100%. Niin se sitten tossa on bypassin merkkivalo. Elikkä tossa palaa valo. Ja silloin ohitetaan akustot ihan kokonaan. Mutta nyt minä siirryn tonne koneen ääreen, että pääsen etähallitsemaan tuota vekotit. No niin, ja koska itse olen laiska, niin koneen hallinta tapahtuu näin. Eli se tällä hetkellä asentaa USB-adapteria, mutta koska minun se kyseinen adapteri on mallia Piraat tai Kiina-ihme, niin minäpäs kaivan siihen oikeat ajurit. Noilla Windows-ajurilla se ei tule nimittäin, tai Windowsin tunnistamilla ajurilla niin se ei tule toimivaa. Joo, jos käy niin ikävästi, että tulee tollanen profiiliksen niin sanottu scammed-versio, eli Deal Extremestä. Jos tilaa tuollaisen adapterin, niin se ei välttämättä ole niin sanotusti aito. Vaan. Hetki, minäpäs käyn nykäisessä tuon johon irti tuolta koneestaan. Tai no, joo, minäpäs käyn nykäisessä tuon johon irti. Eli asennetaan aika ajurit, sitten käytetään toi palikka takaisin paikoille. Eli siinä vaiheessa kun se on, niin Profiliksen 332105 ajurit pitäisi toimia myös ton ei aidon Profiliksen adapterin kanssa. Ja seuraavaksi siirrytään tuohon itse USBin ohjelmistojen asennukseen. Palataanpas hetken päästä. No niin, tonne. Tossa on Teknovare. Odotellaan, että se kopioi noin kamat tonne. Pura kansi on noin. Täällä on ihan kaikki mahdollinen. Eli tässä kohtaa vedetään pause. Minäpä syöttelen nuo seriaalit ja nuo. No niin. Nyt saadaan päässään jatkaa asentamista. En halua lukea mitään readmeitä. Noin. Palataanpas hetken päästä taas. No niin, nyt se huutelee tuolla. Huutelee, että ei olisi niinku yhteydessä. Ja sit se huutelee meille settiä. Olisikohan se vaikka tollanen. Sitten meillä on portti tollanen. Okei. Jaha, sit me ollaan vähän tutkailemaan, mikä tässä, miten nämä asetukset meni.
Joo. Nyt se olisi niin kuin asennettu ja näin poispäin. Siellä olisi niin kuin noin. Noin. Tää on kyllä niin mielenkiintoinen tää ohjelma, kun ei niinku manuaalit on mitä on. Not connected. Eli yksi mahdollisuus on, että toi sarjaporttilutikka, mikä on tuolla UPSin päässä, niin se on sökö. Siis itse UPSin sisällä. Pitääpä tutkia, miten käsin on demotilassa. Tää näyttää niinku tälleen, että bla bla bla. Elikkä sen pitäisi näyttää tälleen näitä erinäköisiä tietoja. Näin poispäin, mutta tämä nyt ei näytä. Joten. Pitääpä vähän tutkailla, mikä tuossa on. Tällainen aika ankeen näköinen ohjelma tää on. Tällaisia ihmettelyjä tällä kertaa. Ei minulla kummempia. Palaillaan taas, kun jotain uutta ihmettelyä. Uutta selviää. Katsotaan, jos tulee uutta videota siinä vaiheessa, kun saa ratkaistua, että mikä tässä oikein mättää. Jaa, pitäis vissiin välillä jo lukea manuaalia. Evo after gifted with RS... bla bla bla. Eli RS232, eli sarjaportin... nastajärjestys, kun käytetään 9-pinnistä naarasliitintää. Rear side, onko tämä nyt sitten mistä suunnasta katsottuna? Eli onko se niin kuin kun tuijotetaan niitä liittimen nastoja, vai onko se sitten sieltä takapäin luettuna? Kun äkkiseltään kun kattoo, niin pinni kakkonen olisi TX. Ja muistaakseni normaalissa pinnijärjestyksessä pinni kakkonen on RX, ja pinni kolmonen on taas RX, ja normaalitilanteessa pinni kolmonen olisi niinku TX. Ja pinnit 5 ja 7 sitten pitäisi niinku vetää maihin. Joo, eli äkkiseltä näyttää siltä, että minun tuo piuha, mikä tuossa välissä on, eli se etä ei voi vetää suoraan sarjaporttiadapterista tuohon. Vaan. Äkkiseltä vaikuttaa siltä, että siihen täytyy tehdä väliin niin sanottu nollamodemikaapeli. Ja vähänkään jos olisi muistellut noita vanhan liiton 56K modemeja ulkoisia, niin. Niissähän taisi olla tuolla joku nollamodemin kaltainen. Mutta! Palataan astialle jossain vaiheessa, kun minä saan tuollaisen kaapelin tehtyä kautta löydän liittimet sitä varten. Että nythän minulla ei sellaista tässä ole. Joten.
palaamme tähän Upsilon ohjelmaan tämän kanssa leikkimiseen joskus hamassa tulevaisuudessa. Mutta katsellaan ja ihmetellään. Hei hei!